aloitetaan sitten suoraan tuosta tuoreesta In the Eye of Nothing-levystä. Noi arviot on tietysti luettu, mutta mitkä teidän omat ajatukset levystä nyt on, kun se on pihalla? Tämä on kautta. No, kyllä edelleen pidän levystä erittäin paljon ja nyt jotenkin on jo unohtanut, kuinka hankalaa se paikotellen, tai miten hankalaa, mutta ainakin raskasta se nauhoitusprosessi oli, että siitä on niin kuin päässyt jo eteenpäin, niin osaa suhtautua siihen ehkä täysin eri tavalla ja kyllä se kuulostaa ihan semmoiselta niin kuin valmiilta albumikokonaisuudet, mitä se ei ehkä aina siinä vaiheessa kuulostanut, kun sitä tehtiin. Mutta nyt sitä on ruvennut kyllä tykkäämään ihan paljonkin kyllä itsekin siitä levystä. Joo, ehkä pystyy samastumaan kyllä tuohon, että se on nyt just se saanut jonkun verran etäisyyttä tuosta hommasta, niin sitten siitä nimenomaan sit tekemisestä ja kaikista niistä vaikeuksista ja kaikista niistä asioista, mitkä kun se ei kuitenkaan ikinä onnistu silleen 100-prosenttisesti kaikki, niin sitten tavallaan ajan kanssa unohdat ne hommat, mitkä ei ehkä sitten mennyt ihan just silleen, kun oli kuvitellut, ja sitten alkaa arvostaa niitä juttuja, mitkä sitten meni niin kuin hyvin. Mutta joo, kyllä se niin kuin mun mielestä on edelleen heittämällä meidän niin kuin paras tuotos tähän mennessä, ja se on mun mielestä niin kuin se, tavallaan se on se merkki, että jos sä teet uuden levyn ja sit sä sen jälkeen alat inhoa sun vanhoja tuotoksia, niin se on mun mielestä niinku semmoinen hyvä merkki. Että sit, ja tällä hetkellä kuulostaa vähän, tai on vähän hankalaa kuunnella niitä edellisiä. Okei, millaisia ongelmia tuossa levyn teossa sit oli? Että johtuiko ne tästä pandemiasta vai vaikuttiko se sit levyn tekoon? No en mä nyt ainakaan ihan hirveästi muistaa, että olisi ollut kauheasti vaikeuksia sen takia. Meillä ehkä, niin, kun me saatiin kuitenkin se treenattua aika pitkälti jo ennen kuin toi niin kuin varsinaisesti iski. Voisi olla, että siinä oli ehkä vähän jotain pientä jotain logistista hankaluutta. Mutta että ihan vaan se, että tällä kertaa tosiaan nauhoitettiin instrumentti kerrallaan ja me ollaan aikaisemmin siis tehty kaikki nämä koko pitkät ollaan tehty livenä studiossa, niin sitten siihen live-studio-hommassa, niin sinne tulee sitten vähän, soitto on sitten aito ja oikeeta, että se on niinku vähän räkästä joskus, ja siellä niinku semmoiset pienet mokat, niin ne antaa anteeksi, koska se tavallaan, että siinä on se semmoinen niinku live-meininki, ja se kuuluu siihen asiaan, ja se myös vähän peittyy, plus että niitä ei edes voi korjata, vaikka haluaisi. Mutta sitten nyt kun tehtiin tällainen niin kuin instrumentti kerrallaan, niin sitten me myös nostettiin vähän sitä rimaa pikkasen niin kuin siinä yksilösuorituksessa, että siellä sitten niin kuin piiskattiin itteemme ja toisiamme aika paljon niissä kielipelinauhoituksissa. Ja niin kuin, siinä oli aika paljon semmoisia juttuja, mitä niin kuin, missä me ehkä kuviteltiin, että me osattiin tehdä paremmin tai osattiin soittaa paremmin kuin mitä me oikeasti osattiin soittaa sitten, kun sä kuuntelet sitä raakaa narua sieltä niin kuin takaisinpäin. Siinä joutui vähän kasvaan muusikkona ja vähän kasvaan ehkä niin kuin tuottajana tai sellainen niin kuin samaan aikaan, koska sitten tietenkin, että yksi nauhoittaa, niin toisen pitää sit olla niin kuin herjaamassa sitä ja sit pitää osaa vaihtaa ne roolit ja pitäisi niin kuin sen jälkeen vielä halua soittaa samassa bändissä, niin siinä oli niin kuin vähän tekemistä kuitenkin. Ja jos mä muistelisin oikein, niin kaikki osuudet saatiin nauhoitettua kyllä ennen kuin koko koronapandemia alkoi. Et se oli niin kuin sillä lailla, että varmaan jonkun verran jäi miksausta ja masterointia vielä samanaikaisesti, mutta mun mielestä nauhoitukset oli purkissa ennen. Joo, jos ei toi niin kuin nauhoitusprosessi muuttu, niin miten sitten toi biisin teko, että oliko... Tai miten te yleensä teette biisit? No siis biisimateriaali oli oikeastaan valmiina jo niin kuin, mä sanoisin, ei ehkä ihan viimeiseen asti, mutta käytännössä valmiina jo niin kuin 2018, että
siinä tuli sitten tietenkin nämä tota noin niin, henuhommat sun muut siinä välissä, että siinä sit tuli jonkun verran takapakkia kaikkeen, mitä oltiin mietitty. Mutta tota, joo, eli siis kaikki oli sävelletty jo aikaisemmin ja miten me nyt yleensä tehdään biisit, niin ihan tota, kotosalla kötöstän sekvensserillä ja joskus kitaralla ja joskus jollain muulla, niin tota, biisit käytännössä aika valmiiksi, että siellä sitten lähetetään tiedostot kaikille ja sitten kuunnellaan ja sitten tota, treeniksellä periaatteessa vaan vähän niin kuin soitetaan niin kuin nuottien mukaan, mutta tota, no, menee siellä sitten aina pieniä detskuja uusiksi tietenkin treeniksellä, mutta aika pitkälti ne on niin kuin valmiita ne biisit siinä kohtaa, kun ne tulee sen soittoon. Että sitten meillä tuli jotain semmosia pieniä esimerkiksi nämä niin kuin, nämä instrumentaalibiisit, niin ne tehtiin vasta siinä niin kuin nauhoituksien jälkeen, tai niin kuin niiden pääasiallisten nauhoituksien jälkeen. Ja niihinkin oli alkuperäiset ideat, mitkä oli jo sävelletty aikaisemmin, mutta ne ei oikein toiminut, niin sitten tehtiin uudet sitten siinä. Okei, ja mistäs toi niin kuin inspissit teidän dödikseen tuohon musaan ja lyrikoihin sitten löytyy? Morbid Angelista. Tami, voi jatkaa. No sanon, että en osaa musiikkia enää sen, Jukka. Onko säveltävä biisi, niin inspiraatio tulee, mistä tulee sanotuksista. Se, niin kuin, ei se voi silleen suoraan sanoa, että mikä inspiroisi niitä esimerkiksi kirjoittamaan, niin ei ole silleen, että sitä lukee jotain. Tietysti muiden bändien sanotuksia, kirjoja, tämmösiä. Ei se ole silleen, että sä luet jotain, se on se ajatus, mikä sua välttämättä inspiroi ihan suoraan ainakaan itseäni kirjoittaa, vaan enemmän silleen, että semmosia mielikuvia, mitä joku toisten jotkut yksittäiset vaikka sanotusrivit tai tämmöiset herättää, niissä sitten tulee niinku semmosia omia tunteita, mitä sitten kirjoittaa sitten taas itse niinku niistä inspiroituneena, mitä kirjoittaa, että ei se välttämättä aina se, niin kuin miten sitä inspiraatio hakee, niin se sanottamiseen, niin se on aika, siis ei ole niin suoraviivasta, kuin ehkä voisi kuvitella, että katsotaan joku leffa ja oi, kirjoitanpa nyt siitä, kun tässä sarja murhattiin porukkaa, vaan kyllä se on ehkä vähän monimutkaisempi. Joo, itse kanssa tota, toi niin kuin lyriikkaprosessi on hyvin samankaltainen, että jostain tulee joku. Yleensä se on joku yksi laini tai sitten joku pari lainia, mitkä muodostaa jonkun semmoisen ajatuksen ja sitten siitä niin kuin revittää sit kokonaisen biisin. Ja oikeastaan, kun se on yleensä aika vaikea kysyä, mistä tulee inspiraatio biiseen, kun musiikki on niin abstraktia, mutta tota, mut joo, kyllä se tota, on niinku melkein niin kaksi lähtökohtaa. Toinen on se, että sulla tulee ensin vaan riffi-idea ja sitä ei tiedä kukaan, mistä ne tulee, mutta että jostain alkaa tulee joku musiikki-idea, joko se tulee ranteesta tai sitten se alkaa soimaan päässä ja sitten sen ympärillä kehitetään jatkoa. Mutta sitten toinen on se, millä tota, missä tavallaan on tullut paremmaksi sitä pitempään, mitä pitempään tätä hommaa on tehnyt, että on päässä vaan joku idea, joku konsepti jostain biisistä. Se voi olla ihan niinku tosi niinku hataraa pohjaa joku tyyliin, että tehdään kerrankin oikeasti hidas biisi, mikä ei lähde sit jossain kohtaa blastilla sit laukkaan, vaan tehdään ihan oikeasti hidas biisi, mikä ei koskaan mene nopeaksi. Niin ihan saattaa olla jotain tuommoista tai sitten jotain korkealentoisempaa, mutta niinku, se on joko se niinku yksi tai kaksi riffiä edellä, johon se syntyy se jatko, tai sitten se semmoinen niinku tavallaan raamikonsepti siitä, että mitä se biisi niin kuin yrittää tehdä, ja sitten sen jälkeen ne riffit tulee niin kuin siihen perään. Okei, tota, sanoittekin, että biisit on ollut valmiina aika pitkään, ja levyn tekokin oli vähän haastavaa, niin tota, miten te päädyitte nyt sitten julkaiseen niin kuin tällaisena hetkenä tämän levyn sitten, että oliko tässä edes, tai mietittekö edes, että miten tämä tämänhetkinen tilanne vaikuttaa levyn julkaisuun vai? No ei me siis oikeastaan mietitty oikeastaan mitään muuta kuin sitä, että
että laitetaan se ulos niin, kuin, niin nopea kuin saadaan, ja sehän ei ole hirveän nopea, mutta tota, kuitenkin, että tota, meillä jää aikamoinen, tai ainakin itselle jää aikamoinen trauma siitä, että kauan se kesti se edellisen koko pitkän ulos saaminen, koska jotenkin niin kuin meillä tuli se eka demo, sitten tuli EP, sitten tuli koko pitkä, niin, niin omassa päässä mä ajattelin, että me ollaan niin kuin sellainen julkaisun vuodessa bändi, mutta ei ihan lähtenyt sitten silleen, että siinä on se hirveä reikä, ja nyt sitten tota, yritettiin saada vähän nopeampaa, ja kyllä me nyt saatiinkin aika reilusti nopeampaa, että siinä Severellillä ehkä musta tuntuu, että se oli kyllä enemmän ihan niin kuin writer's blocki hommaa biisinkirjoituksessa kuin varsinaisesti niin kuin aikataulu mun nimistä, mutta tota, mutta molempia, ja tässäkin oli tietenkin vähän molempia, mutta ehkä ne biisit saatiin jotenkin kasaan nopeampaa. Ja sitten tota, kyllä se niinku, olihan siinä ehkä vähän semmoista, mä muistan, tuli kai se tuli ääneenkin siellä puhuttua, että, on niinku, että nyt on ainakin ihmisillä sitten aikaa kuunnella kotona musiikkia, että tota, miksei sitä voisi periaatteessa nytkin julkaista, että osin se aina hienoa lähteä niin kuin päästä johonkin kiertueelle, kun levy julkaistuu näin, mutta mä sanon, että ei se, vaikka maailmantilanne olisi ollut semmoinen kuin se oli ennen tätä koronahommaa, niin ei se välttämättä siltikään olisi ollut, että kiertueelle olisi päästy kuin vasta ensi vuoden 2021 kesällä, että ei se välttämättä kuitenkaan niin yksiselitteisesti tota, tapahdu sitten se levyn supporttaaminen vaikka kiertueella tai keikoilla tai muilla, että aika niin kuin hitaita ollaan oltu joka tapauksessa vähän tuon keikkailun suhteen, niin se ei välttämättä olisi muuttanut niin paljon mitään. Joo, mennään sitten itse asiassa tota, vähän ajas tota, taaksepäin näistä koronajutuista ja muista, että tota, bändi laitettiin kasaan silloin vuonna 2006 Gore-Tex-nimellä, jos oikein ymmärsin, niin millainen tarina toi bändi synty oli? No tota, me oltiin jonkun aikaa oltu innoissaan tämmöisestä niin kuin sanotaan old school death metallista, ja sitten tota, sit tuli semmoinen idea siinä jossain kohtaa, en tiedä kuka sen S:n veti hihasta siinä, mutta kuitenkin niin, että tota, et tehdään, siis meillä on ollut Tamin kanssa aika pitkään semmosia tota, heittoja, että hei, perustetaan bändi X, jonka lyriikat on X, ja sit siinä on no, kaiken näköisiä ideoita, mutta ne oli usein vitsejä. Tääkin oli vähän ehkä semmonen puolivitsi aluksi, mutta sit kuitenkin niin konsepti oli siis se, että tehdään old school death metalli, jossa lyriikat kertoo viilistä lännestä. Ja sit kaksi X:ää sen takia, että Googlesta löytyy tai jotain. Niin, niin. Joo, niin sitten tota, tehtiin niitä biisejä siinä, ja sitten se ehkä se tavallaan se niinku nälkäkasvo syödessä tai sillä tavalla, että halusi tehdä ehkä vähän jotain muuta, että siihen semmoiseen, meillä oli niinku silloin musta tuntui, että vaikutteet oli ehkä, ja tosi tietoisesti nimenomaan, siis se oli vähän niinku rajattu, että mitä me tehdään ja mitä me ei helvetistä tehdä, niin, niin se tota, taisi olla ne vaikutteet aika pitkä, just joku Obituary, sitten just joku Entombed, semmoinen niinku keskitempo, rassikomppi, niinku tämmönen meininki, mikä sit taas, mä muistan, meillä oli semmoinen joku istunto, että me mentiin joskus pimeän aikaan Tamin kanssa just autolla johonkin parkkiin kuuntelemaan jotain Immolationia, ja sitten vaan niin keksittiin, että miksi me soitetaan tämmöistä, kun eihän me enää tykätä tämmöisestä niin kuin, tota, alakeskitempo-meiningistä ollenkaan, että lähdetään tekemään jotain vähän niin kuin intohimoisempaa, ainakin niin kuin tempoja ehkä vähän tekniikankin puolesta, ja sitten se siitä syntyi vähän niin kuin se korefilia-vaihe tavallaan, että haluttiin tehdä nopeampaa, haluttiin tehdä vähän niin kuin äkkiväärämpää musaa ja jättää se niin kuin se obituary-meininki taakse. Ja musta tuntuu, että siinä itse asiassa yksi alkuperäisistä syistä, minkä takia siihen lähdettiin, oli se, että se on niin kuin teknisesti aika vaatimatonta soittaa semmoista tietynlaista semmoista niinku runnomista. Et siinä nyt ei esimerkiksi tarvitse olla hirveän nopea rumpali,
joka on yksi sellainen helppo, koska sitten niitä rumpuja voi soittaa kuka vaan. Ja sitten näin käsin pois. En osaa soittaa. No se, ja sitten niin tosiaan, kuten, että se Cortex perustettiin ja tehtiin sitä, mitä tehtiin, mutta sitten jossain vaiheessa siinä meillä, kun rumpalikin vaihtui, niin huomattiin, että ei niin kuin arvioissa ei kiinnitä mihinkään tai missään ei kiinnitä mihinkään muuta huomioon kuin tähän nimeen, niin päätettiin, että vaihdetaan nimi sitten Korofiliaksi. Ja sitten siitä meni mun mielestä vielä vuosi pari eteenpäin. Sen jälkeen, kun yritettiin täällä Korofilialla nimellä soitettiin niin kuin näitä vanhoja Cortex-biisejä, niin yritettiin tehdä toista demoa nauhoittaa, mutta se meni ihan, siitä ei tullut mitään siitä studiosessiosta, niin vähän niin kuin siitä eteenpäin vielä jotenkin niin kuin masentoi ja päätettiin, että ruvetaan vielä soittaa vähän synkempää musaa ja vähän enemmän ja niin kuin näin. Ja sitten voisi sanoa, että tämä bändi niin kuin oikeasti on alkanut vasta silloin In Dead-demon aikoihin. Joo, ja siis se, se on sikäli hauskaa, että meillä oli niinku se kokoonpano, millä se ei onnistunut, se niin sanottu Gore-Texin toka demo, mitä ei koskaan saatu tehtyä. Niin se miksei se onnistunut oli se, että siinä oli sävelletty ehkä vähän liian nopeat biisejä, mutta sitten päätettiin, että niinku tehdään vielä nopeampia biisejä. Mutta se sitten jotenkin onnistui kuitenkin. Siinä nyt oli kaiken näköistä armeijaa sun muuta välissä myös, mitkä vähän hidasti tätä ja oli myös sitten aikaa vähän reenailla niitä nopeampiakin biisejä. Jep. Joo, eli onko metallibändeillähän tietysti tämä eka demo aina paras, niin onko tämä niinku Ritual Exhumation, niin onko tämä sitten tätä Gore-Tex-aikaa, oliko se sitä vielä? Joo, se on nimenomaan, se on niinku Gore-Texin, no siinä on oikeastaan kaikki biisit, mitä me Gore-Texin ikinä tehtiin mun mielestä, että siinä on se toka demo biisit ja mitä ei siis saatu purkkiin ja sitten siinä on se eka demon biisit ja sitten se on niinku joku, niin se on Oulun kylän nuorisotalolta keikka ja se on nauhoitettu, siis se on niinku jostain kameran mikistä se ääni, mikä siinä on, että se on vähän semmonen julkaisu. Ja tosiaan sitä demo on siis tehty CDR ja itse ehkä noin 15 kappaletta ja johonkin jalometalliin otettu mukaan. Ja niitä jaettu sitten käynnissä siellä, että se ei niinku, se on aika niinku, että sitä ei miksikään oikeaksi demoksi voi sanoa, niin on vähän siinä ja tässä. Mut sitten Henu teki kyllä myöhemmin siitä aika paljon itse kasettiversioita, joita on jotkut ihmiset saanut jossain keikolla. Niin siis, niin sä meinaat sitä, mikä se on Rotting Lives, vai onko se toinen? Siinä on sekä mun mielestä se Cortexin eka demo Rotting sekä se Ritual Exhumation että myös sitten yksi Korefilia, olisiko joku 2011 keikka. Niitä kasetilla. Okay. Mutta nämä nyt on tämmöisiä, että niin kuin just sanotaan, että eka demo on paras, niin kyllä In Dead on paras. Joo, se kiinnittäkää huomenna siihen siinä tapauksessa. Jees, jos siinä kohtaa se musiikki muuttuu aika paljon, niin jos sit, kun sanoitkin, että pikkuhiljaa aletaan sit seuraavaa levyäkin jo katsomaan, niin onko jo idea, että muuttuuko toi musiikillinen suunta paljonkin? Että onko siihen mitään ideaa vielä? No, aikaisemmin on ollut melkein aina heti edellisen levyn jälkeen vähän niin kuin joku idea, että mihin lähdetään kääntämään siitä. Ja se ei ole ikinä mennyt niin kuin se konsepti on ollut. Että esimerkiksi muistaakseni Severedis oli se idea, että sitten tulee meidän nyt keskitempolevy. Ja ei sitten tullut. Ja olisiko ollut jopa ennen Severedia, oli jo ideana se, että Severedis tulee meidän viimeinen rock'n'roll-levy, että sen jälkeen ruvetaan tekemään helvetin kokeilullista tavaraa. No, sitäkään nyt ei varsinaisesti tapahtunut, mutta ja ehkä hyvä niin. Mutta joo, siis musta tuntuu, että siinä tuossa uusimaan levyllä, jos tavallaan sä vedät viivan noihin, oikeastaan noihin kolmeen koko pitkään, niin mun mielestä musta tuntuu, että siinä on aika luonnollinen jatkumo olemassa. Mutta ne biisit, mitä sitten tulee syntymään, niin ne tulee kyllä viitottamaan sen
että mihin se sitten oikeasti menee. Että ei, en mä en lähde tavallaan liikaa suunnittelemaan sitä, koska ei, ne biisit on sitten mitä ne on, ja ne tota, tavallaan niinku antaa sen viedä tavallaan, että mitä sieltä niinku tulee. Mutta yksi juttu on kyllä se, että ehkä tässä on yksi asia, mitä tämän levyn tiimoilta jää vähän kaipaamaan, semmoinen tietty nopeus, äkkivääryys, meininki, koska tämä on ehkä vähän semmoinen, siellä on aika paljon sitä semmoista niinku muhkeat keskitempomeininkiä, mikä on hyvä, etenkin kun jotenkin se aina menee semmoista kahdeluksi, mutta niinku, että tota, et ehkä voisi vähän niinku mennä sinne suuntaan enemmän. Ehkä. Asentokeijoksen aikaa aina varmaan rumpallisesti, että johto sanottiin, että tämäkin on niinku tämmöistä nykyajan dead doomia, mitä nyt tuntuu, että joka bändi on. Sitten ei me olla ikin ajateltu, että niinku oltaisiin mitään, millään sortin mitään doomia, ja sitten ekan levyllä niinku näytettiin, että tässä on teille dead doomia. Nyt taas tämän levyn arvioissa on sitten sanottu, että ei tämä bändi silleen mikään kauhean nopea ole. Niin, en mä tiedä, katsotaan. Hmm.